Käydään seuraavaksi läpi, että millä tavalla voit lisätä päivärahahakemuksia Betsalaan. Päivärahahakemusten lisääminen alkaa tuosta plus-ikonia painamalla ja sieltä valitsemalla lisää päivärahahakemus. Ensimmäisen kenttään kirjoitetaan, että minkälaisesta matkasta on kyse ja mille paikkakunnalle se suuntautuu. Kirjoitetaan tähän nyt, että asiakastapaaminen asiakkaalla X Espoossa. Valitaan oikeat laskentakohdetiedot siihen. Tässä tapauksessa siellä on valittavana kustannuspaikka ja projekti. Laitetaan projektille C tämä. Sitten valitaan maa, johon matka suuntautuu, matkan alkamisajankohta ja paluuaika. Sitten otetaan kantaa siihen, että tarjottiinko matkan aikana aterioita, koska nämä vaikuttavat sitten lopulliseen päivärahaan. Mutta tehdään nyt niin, että tässä esimerkkimatkalla meillä ei tarjottu aterioita. Tuosta pystyisi painamaan myös ton lisää seuraava maa, eli jos olet käynyt yhden matkan aikana useammassa maassa, niin ne voi lisätä sitten sinne. Ja muutoin niin hakemus oli oikeastaan siinä, eli kun painetaan tallennan, niin päiväraha lähtee sitten hyväksyttäväksi organisaatioasetusten mukaisesti.